Ollaan tällä hetkellä Arinatilla. Siis minulla on pyörätuoli, sähköpyörätuoli ja hän on täällä viritetty kone. Aika monta kertaa me ollaan ajamme. Poliisi on täällä. Voitko heti partioon? Siis hän ajaa mun täällä ja jatkuvasti viritetty koneella. Arinatia ei kyllä vaan täällä. Älä aja. Joo. Numero on Arinatie 11 ollaan edessä kohta. Aan ihan edessä. Täällä on se juntte aina 24 tuntia ajaa täällä piakkaan. Siis jos te ette tule, ambulanssina kutsun. Jos poliisipartio on nyt noudattu. Kyllä me asetetaan. Kuulee, hän ajaa jatkuvasti. Jatkuvasti hän ajaa. Poliisi sanoi, että jos hän hän on. Siis minä olen hänen ihan edessä ja minä pysäytän häntä. Kuulee, hänen virittimellä koneella ajaa. Siis jatkuvasti. Vajokolari motorityöläillä ja viritetty motorilla ajaa ja Jauli-Eirissä olen pysäytyttänyt häntä. Poliisi sanoi, että ilmoitaisi meillä, kun hän on menossa 5 tuntia noudatus. Mitä? Kilpinumero on kohta, niin älä karkaa. Se on täällä, koska siis parkki, eläjä, nyt on karkaa. Pekka Tauno, 29, ja hän karkaa. Älä. Mä saatan videolla, mitä? Ei ole videossa. Mä saatan videolla. Ovat minulla ja tuossa ihmiset ovat. Ei. Jos mä olisin Timo, mä ei siis tarvitse rekkari ehtinyt ottaa. Se on hyvä. Otetaan täällä vaan. Otetaan ne poliisit. Ei, kun mä lähden vittuun. Mä virität sen mopo, saatana. Benny, mikä fiilis? Ihan vittulla. Mikä fiilis? Yes. Tästä tulee hyvä matka. 4, 5, hypi! Antti Ota en oo toista kertaa. Älä puhu mulle paskaa. Ei se mitään puhu pois vaan. Muista. Seuraavan kerran tuolla kuka tahansa. Saat olla jatkaa. Kiitos. Päivä. Päivä, eiköhän tuo temppu ollut riittänyt. Mikä temppulu? Eikö? Mitä? Meeks me tällä sinua? Perkele, tuommoinen peli loppuu. Soitata poliisit. Mihin me soittaa? Mitä? Puhelin tuossa autossa. Siis eihän tässä oo mitään laitonta. Eikö oo? Meneehän sirkustemppuja esittelemään. Siis Menee umpiradalle jonnekin. minäkö? Siehän tuossa oot yksi osallinen, kun Villemaamassa oot. Minähän on tässä poliisille aineisto hommassa. Älä ihmettele, jos poliisit. Fuck the police coming straight from